On tiistai, 18. päivä lokakuuta. Pienessä raamatun lukuoppaassa päivän tunnussanassa on tämän päivän kohdalle otettu raamatun kohta ilmestyskirjan ensimmäisestä luvusta, jae kahdeksan. Minä olen A ja O, alku ja loppu, sanoo Herra Jumala. Hän, joka on, joka oli ja joka on tuleva, kaikki valtias. Vanhan testamentin puolelta otettu sana taas tälle päivälle on Herra lähettää kuoleman ja antaa elämän. Vie alas tuonelaan ja nostaa sieltä. Havahduin tämän sanan äärellä. Herra lähettää kuoleman ja antaa elämän. Hän antaa onnen ja onnettomuuden. Vie alas tuonelaan ja nostaa sieltä. Jumala on ja hän on hyvä. Voiko hän siis lähettää kuolemankin? Voiko hyvä Jumala viedä alas tuonelaan? Ratkaisevaa tärkeää ja suurta on että hän antaa. Hän lähettää. Hän antaa. Hän on kuitenkin Jeesuksessa meille rakas taivaallinen isä.